mun mielestä on menty eteenpäin naisten jalkapallossa ja taso paranee mun mielestä koko ajan. Alussa kun mitä katsoo, niin kyllä meillä on tosi taitava joukkue ja kaikki kyllä vetää täysin. Mä näen IFK:n kasvavana seurana, että me ollaan nyt panostettu tosi paljon myös junnupuolella ja sitten myös naisten puolella, että nyt koitetaan saada oikeasti kilpailullinen joukkue ja sitten tavoitellaan tietysti ihan noita kärkiviikoja. Tuossa pakotettiin aika nopeasti niin kuin tutustua porukkaan, että me oltiin niin kuin etätreeneissä ja etäyhteyksissä päässyt jo niin kuin vähän niin kuin tietää, millaisia niin kuin nimenomaan kanssa pelaajia tulee olemaan kentällä, että ollaan niin kuin yhtenäinen porukka, mikä on niin kiva nähdä. No tietysti naisten puolella palkkatasot on huomattavasti pienemmät ja sitten tietysti valitettavasti niin kuin katsojamäärät. Ja totta kai kun ei ole katsojia, niin sit sitä rahaa ei oikein tuu sitten naisten futikseen ja se on kyllä tosi valitettavaa. No olosuhteita, eli tavallaan kenttäaikoja, niitä pitäisi saada lisää, mutta mun mielestä on mennyt parempaan suuntaan. Mutta se ehkä vaikutus on se, että kun pelaajamäärät on kasvanut, harrastajia tullut lisää, kilpajoukkueet tullut lisää, niin sitten ne olosuhteet on taas sitten niinku rajalliset. Se on vaikea pyytää, että niinku rahaa tähän laitetaan, jos sitä rahaa ei ole, mutta periaatteessa sitä, että jengi vaan pikkuhiljaa kiinnostuisi, sitä rahaa saataisiin sinne naispuolellekin, niin resursseja tulee lisää niin kuin käytettyä, niin koko se homma kasvaisi niin kuin eteenpäin taas. No, tällä hetkellähän toi niin kuin naisten ykkösdivari on kallein sarja. Et ilmeisesti selkeästi kalliimpi kuin kansallinen liiga. Että varsinkin jos miettii etelän joukkueille, niin siinä tulee aika monta pelimatkaa ja menee käytännössä viikonloput kokonaan. Et se tulee kyllä kalliiksi. Me halutaan varmasti olla siis tosi aggressiivinen ja eteenpäin pyrkivä joukkue, mutta mikä myös on meidän peleissä ehkä poikkeuksellista, niin meillä on myös niinku ihan omat fanit. Ja se on toivon mukaan myös kasvava joukko ihmisiä, jotka aina tulee sinne. Ehdottomasti mä oon nähnyt sitä, että niinku aletaan panostaa siihen ja aletaan niinku näkee sitä potentiaalia, mitä niinku tyttö- ja naisfutiksessakin on. Ihan sama. Silloin tuolla kilpatasolla niin en mä näe siinä oleellisia eroja. Että ne, ketkä tietää, että ne on kilpajoukkuessa ja kilpaurheilijoita, niin ne kyllä toimii ihan samalla lailla. Tulkaa nauttii hyvistä keleistä ja siellä pallo pyörii ihan samalla tavalla kuin miestenkin peleissä. Ja me pelataan kovaa ja hienoa putista, niin ehdottomasti vaan paikalle fiilistelen. Pay the price.